Tervehdys. Kuten kaikki ovat varmasti huomanneet, helle kesä. Se vaan jatkuu ja jatkuu ja nyt alkaa pikkuhiljaa käydä kyllä selväksi, että ilmastonmuutos etenee nopeammin kuin evoluutio. Nimittäin vaikka kesäkelit jatkuvat, niin uimarannat ja kesäterassit ammottavat jo tyhjyyttä ja menee varmaan seuraavat 10 000 vuotta ennen kuin ihminen sopeutuu siihen, että kesäterassilla tai uimarannalla voi viettää aikaansa myös syyskuussa. No, Katarin emiiri sentään huomasi, että kyllä täällä tarkenee ja piipahti kylään. Sitä ei tosin Helsingissä ole, kun mä kyllä paljon katukuvassa huomannut juuri muusta kuin siitä, että täällä on pari päivää ollut liputuspäivä ja ihmiset ovat kyselleet, että miksi nyt oikein liputetaan. No, Katarin emiirin vuoksi tietenkin. Maan hallitus se sitten otti ja rykäisi valtion ensi vuoden budjetin kasaan peräti yhdessä päivässä. Ja kun alun perin budjettiriiheen oli varattu tiistai ja keskiviikko, niin voisi tietysti ajatella, että tämä on ehkä myös jonkinlainen yksituumaisuuden osoitus, mutta ehkä kuitenkin myös pieni näytös, sillä se on vähän makuasia, että jos hallituksen johtonelikko jo maanantaina rustasi kaikki ongelmakohdat pois alta niin sanotusti, niin onko se sitten niin, että jos etukäteen kerrotaan, että budjettia kasataan tiistai ja keskiviikko ja sitten homma hoidetaankin maanantaina ja tiistaina, niin montako päivää se nyt sitten oikein kestikään? No, tämä temppuhan ei sinänsä ole uusi, saman teki muun muassa Antti Rinne 2019 ja moni muu sitä aikaisemmin, ne tosi paikan riidat, jos niitä nyt on tullakseen, ne tulevat sitten yleensä siinä hallituksen puoliväliriihessä, joka ajoittuu vasta ensi vuoden puolelle. Olisihan se tietysti kivampi tätä alijäämää pyrkiä vähän karsimaan, jos ei olisi noita 3 miljardin euron vuotuisia korkomenoja, mutta ehkä ne sitten ensi keväänä tämäkin tilanne hahmottuu vähän paremmin, kun korot kaikeksi onneksi ovat olleet vähän alenemaan päin. Tuoreet mielipidekyselyt, Ylen sellainen kertoi torstaina, että ainakaan kokoomus ei näytä hallitusvastuusta kärsivän, ja se tietysti on ollut nähtävissä jo tämän hallituskauden aikana. Samoin pääoppositiopuolueeksi on ilmiselvästi hahmottumassa SDP, tämä parivaljakko on yli 20% kannatuslukemissa. Perussuomalaisten osalta on pikkuinen kysymysmerkki, kun siellä 16 pinnassa huidellaan. Ja keskustan kannalta suuri kysymys tulee tietysti olemaan, että pystyykö se ensi kevään kunta- ja aluevaaleissa edes vähän tai yhtään kontraamaan tätä perussuomalaisten kaappaamaa etumatkaa, varsinkin kun taustalla on tieto siitä, että viime eduskuntavaaleissa se vihreä kepu Suomi koko lailla muuttui perussuomeksi. Syyskuun alku toi mukanaan muutamia arkielämäämme vaikuttavia muutoksia, joista yksi on tietysti arvonlisäveron korotus. Ja myös Helsinki-Vantaan lentoasemalla nestesäännöt turvatarkastuksessa muuttuivat. Ja nyt on sitten se suuri kysymys, että mitä ihmettä ihmiset oikein ovat tässä vuoden aikana oppineet sinne lentokoneisiin raahaamaan, kun kysehän on nyt siis siitä, että tämä 100 millilitran sääntö on vain paluu siihen, missä tilanteessa me olimme vielä kesällä 2023. Eli jos nyt on ruuhkia sitten sen takia, että ihmisillä on liian suuria purnukoita ja päniköitä siellä mukana, niin mitä ihmettä te sinne oikein olette alkaneet roudata? 1,5 litran limupulloja käsimatkatavaroihin vai mitä? Älkää palatkaa siihen käytäntöön, mikä oli vuonna 2023. Ei sitä nyt sentään sen kauempaa ole. Ultra Bra-yhtye tekee paluun ja niin kuin nyt aina mediassa on tietysti vähän tarve revitellä otsikoita, niin meille on kerrottu, että tämä oli valtava yllätys. Ei ollut. Se olisi yllätys, jos Agit Prop tekisi paluukeikan Helsingin olympiastadionilla, mutta luoja meitä siitä sentään
armaata, kun mennään nyt vaan tällä ultra praalla. Savanni nukahtaa iltapäivän kuun.